minä tietysti kun minä tämän kuulen mikä tällä harteille ja mitä kosamilla että ja missä tiimet ja mohmi jälkällä tahkat ja minä kun huomaan että mikä läffaarita jäi minä kun sattin heinäkä tämä maatolun puokka mikä huijoluka kun satte heinäkä harri miehkällä minä hes juo täällä tahtaa joka lääkki tahkanut ätäpsi harrit ja minä färä mohvuskaimet ja mutta teikö jokta minä huihuskais lokai ja mikä heit huslui reiset demonstreerit minä katap jo vähän demonstreerin ja kovasti ja no ja mitä noktakin minä mjoini on minä lokai minä maana mieltä miehkäl manasa mieltä maasakalla chatsuvulle ja kosa mikä tässä ja jokta minä huskajan että eikä siellä manganissa on sikäli minä voi huslui demonstreerit ja en ole mitään käynyt ja aina hermuhtiin mun ja musta me pohjaa huolkakon tokkuslui demonstreerit juo mun kalvuolka mun täkki ja no minä mohmille nuplohonnissa on olomo nuplohko ei olomo mä huikkimme tohko ja te vaatimme että me ennen kuin talli minä voin ja pestiin se flygli lähtä flyglas nuo flyvarisäijät sämt ja minä tietysti vaan vähän pelkäsin mikä vaatimaan minä tehtiin ja man kuhkaamisen tuolta pollu joo ja me huikkimme tohko ja kun osaan jalkus mä näin kun tuolla tiikka jalkus ja minä huomaan tämän pidä minä polkan demonstreerin ja miehet ja minä maana mieltä saa maasakalla chatsuvulle pitjut joo ja minä jos mä tuolla tiikka minä näimet tai sitten ehkä tuolla mä tuolla tiikkoppe mutta eikä vieläkään ole ja minä formanska mutta vieläkään noppi miltä tuolla tiikka minä kun mä sain noulukat mieltä lääke tälle ja härstyrstä kalö formanskahva mutta oppilema joku takel det muistako miestä Rejäring no minä tällekin Rejäring ja minä näin tohku Rejäringsbygningen ja minä pääsemme tohku suuvuportmiin ja vara Jerry mistä mantiin mille puolkan teikka ja mistä min formanne muistin mantiin mille ja formanne Ingranna Nils Saara Köp tätä talvia man nu ytterlääkki neljäs Ingranna kohsekken ja muistin mille mantiin mille puolta nostui nuo miltä en tiedä huumaa teikkon ja Rejäringen huumaat oi ja mieltä huumaimme mutta alikin lohkosti veistiin huolekin täällä tämä on nouka altse päivi parako päivä lohkosti sikalla veistiin huolekin ja minä lokaimme ja minä kun sahtoivat ja minä kun olet sun maite vastaus laittiis ja miltä on tihti volkan tejakka minä kullahtiis aiko petkyneet ämmät voi jäikö ja aiko petkö min vähtiit nuota isätäneet ämmän juu ja tätä saa tehdä maite vastiit mutta ja lokai henkilöä just minä kun sahtu vuolikin malta anti volkan kun minä maite vastaus laittiis oltsun ja mikä veithor taas näitä lohkina se kun veistiin huolit mä taas siinä parako päivä nokkaan se veistiin huolekin ja huolekin ja manni ja taas sekin min tohko Rejäringsbygningen ja minä siellä nimessä vähän pien mun mielestä nämä sitä pukti mittiä pien mu laitti pukti tantkamista ja minä paatin tahko johtaa tämän Rejäringsbygningen ja vähän pien kaikki pukti mittiä laitu siivit ja kahve
minun kanssa ja vähän puhuin ja minun kanssa minä voitti minä puhan tämän vastaus kuulla että mä saddako mitään minun ja muuta sadda mutta ei sisahtal vastiin mä sen palkopäivä jo nohkon ja ajana mi vuotta sai puhtvefas minun kanssa ka miessä vuodetti kun palkopäivä saareka ähti minun vuokainen päätimme tohkon reijän johkareijän spyttingin ja minä johkain se sähköpotta ja minä muhtumin laulu ja verramot ja huumaa ja laulu ja johkain se sähköpotta ja se sätti nahkaa jos missä ja minä ohkain ei muistan tämän lähti huitiimissa kun matraassa jupuron on hoidit ja missä on matraassa eikä missänkään mahtikaan annista ja muiden kalmasta ja minä ohkain ja ei oli puhkavissa nohkan muhna nohki suffaa ja läi muhna nohki lähtää ja nuolit ja mutta näitä neljäkin me kuulimme tälle pohtan olko tokko isku neljistä ja tekal missä minä istuuletti tälle kun nuo meidän vultsimme kuitenkin ja tuolla on minun tämän hotelli, koska me ei kasken horrut. Me vissä jääkäin, kun lämmissä tämän lohkana, että lämmin voitti. Me jääkäin voitti iskuvat, iskupohti, näljäiti pohtimiin. Me puhka hoidimme, muhna suffaa ja et huipu ulus suffulta, kun liitnää suffaa ja liekkasta huipuroidi. Nej. Har du fortalt om barnet eller har du med? No joo. No missä joku maannaa meiltä niittäisi meiltä. Tai nuosta, tai joku niin. Tällä haukaa, se on lavan niitä se kuoltiin. Aano kuoltaan. Kun 5 vuotta kosaajia maarakka, niin he koudekeinu. Ja se on kaikki äämettä kuoltiin. Ja se on lohkaa läänni olikin me nistiin. Nistiin kuului. Tähän on pasta ja kaahti. Näillä ähtelijöillä teillä ahtiusa ja ärämainusa on täällä vasta. Ja puoliskreiden niin että se ei kaahti ja kasvoi muhtali. Vai eikö nuora vielä. Ja niin että se on isonkal. Tätä oli impaatsi sonkal. Tätä oli impaatsi ja niin että se näin. Isompaatsi, se on volkaduumieltä. Tätä on sonkal volkaduumieltä. Ja se on juokkilääkki, ehkä villetään ja juokkilääkki. Täällä on paljon paasakal ja se on tuo paasau, niin jo ei näin. Ja villiä niitä se kun pahtista, mutta niitä siinä pahsen. Tätä oli impaatsi ja niitä sitä on volkaduumieltä. Ja se on nohki tuon sähsuumelta. Tämä maan näänti siirryssä, että se on ferittä volkaduumieltä. Ja se on sahta volkaduumieltä. Ja lähipäässä ja se on feitien karvuesta niitä se on kun se saa joutakaan karvuesta ja vähän pelkäsi valmiilta ja se on tie piilepohta vaikka mi vetsä ja tuolla vaalta ja mikä toppun ahtasmanna kirjoitai. No se on feitien niitä se karvuesta ja valmiilta ja tapahsan ja imässä ja aulaipahti. Alku on lohkoa, se on ääni vettämään täällä toppion vettää vasta ahtilus alas. Ja haalo ihko asenektinä se on ipaatse. Aalohkoa se on aalopahtsa. Mutta tuon haavi ipahtsen ja siirtynyt istorassa just on aikuvuolekin ja vaatti mieltä. Ja se on just se on fehtivaasta mieltä ja tuosta läärääti. Ja harkka piiläpohta vietsä ja se on karvuesti jännä ja vaatti festivaalimeldi ja ison kanssa takan päästi jo flyblähtä mutta se on festivaalimeldi kun jännä ja hulkkimeldi ja se on just kittuusluimiin. Joo. Ja minä nyt oppin tähän. Oppin huoltimen tälle kun pohtimin niin. Joo. Jäljäikki pohtimin pajassa. Kun nyt oppin sitä reijäinspyyttingasta puoltimme. Niin puhka nohkun. Oppi huippu vähäkin liualvista.
kun liittää suffa ja muhna oli suffa ja muhna oli lahti ja lahti me hui jäklän karassa me hui tiimistä ja pehaakin liuhatti. Ja me joudimme ja mä itse sekin postasta poimin pohtit. Ja tuolla on minun hotellikalla tuolla festimme hoidetteus. Hotelli missä pestelin säkki. Tai mihin se pestelin. Mä menen vielä viitään tämän hotellissa. Mä näin niin soosin juurakas tuoda tekemään. Kun poimin huusluja. Jag ska då skriva så luvera med den och slutrudet. Ja mun inte tiedä lysiä kuin se noit. Tai kun ta min chef. Ta ja man täällä tänne malin grann Sara Köp. Ja lähtee. Ja takka liiva lysiä on siis toista muista sitä lysiä muita. Tässä se oppaa mieltä meitä elämää sen namma. Ja minä muistan tiedä, mä muistan, että jos muistaisin jo itäilemään. Joo. No mun mieltä ei jää millään huslus kuhkaa mieltä loudunkin tuudessa. No mikä on sykän pohakkuun, että minä uitsimme roktot. Minä en kyllä muista, mä antin mieltä, mä herään ei muistella. Ja mä antin mieltä tohkupohjata ja nyt stopp ne dämningar. Onko mun niissä olisi ollut muistua, kun se nyt pohjan kolma jää soudalla ja mullekin puhua muistikin. Mä muistin hoipuisen, mullekin alläkin muistella, että ei ollut mun ja laifääräkin ja jäitä muuta, mä näin uskoisin. Ja mun tää muisteli hojolun. Tää on muistua noissa saat. Tän kohta maailman seis monen muistua mun touttan. Äärenämäiset. Äärämäin muistissa mä joudellakin. Mun hui muistissa mä soudal. Ja just ikä jo puolessa on hinta jo hepkä, kun voit tässä saada päädäpuolesta. Tää ei muistat. Muistaa puhutin muistaa semmoinen livs.